Nyt ollaan tosiaan täällä Ranskassa, jossa on tämmöisellä mukavalla omakotitaloalueella. Ranskassa on tosiaan täällä nämä kadut hieman kapeita. Eli tosiaan nyt on ilta vasta. Täällä on vielä oikein valosaa ja jotenkin hypnoottista, kun ei ole tottunut, että kun Suomessa on yleensä niin leveitä katuja ja täällä on näin tämmöistä kapeita. Eiku tää? Mitä ihmettä? Ollaanko me Piispalassa Tampereella? Eiks me ollakaan Ranskassa, missä asun alueella? Miksi tuo oli noin tiivistä? Ai vitsi, kun se oli Tampereen Piispala. Ei se ollutkaan mikään Ranskan asuinalue. Siellä on niin kapeet, niin mä luulin, että ollaan jotenkin Ranskaan päädytty sähkömupuolella. No ei sentään. No nyt on vähän leveämpää banaa, niin kelpaa ajalla. Juhu, ei kai siinä. Se oli pienimuotoinen väärinkäsitys ilmeisesti kyseessä. Piispala, hehe. Niin kuin pizza ja Piispala, niin kuin Piispala, he. Tai sitten